Block. No, tuommohan on se pistää. Boot. Ai mulla vai? Ei oo kauhean hyvä. En nauhoita. Tee tätä videoa. Joo. Hyvä. En mä pysty tätä. Niin joo. Niin. Turkaa.
Oho, toivottavasti näytöstä tässä. Mitä? Ei, mä lensin ihan alkuun. Ei nyt. Nyt mä painan tuossa liivausnapista. Katsotaan mitä on. Sinä. Katsotaan. Oli helposti. Kamera. Hei, hei.